tunteellinen nalle. Äiti, en ole aloittaa. Tiedän olevani sinulle rakas ja tärkeä. En vain tiedä, miltä rakkaus näyttää. Onko rakkaus pensaassa vai onko se kiven alla? Vai onko rakkaus taivaalla? Äiti vastaa kuultaaseni. Rakkaus on tunne sisällä kehon. Nämä rakastaa, nämä rakastaa, nämä rakastaa, nämä rakastaa, nämä rakastaa. Sitä ei yleensä näekään, vaikka todeksi tietää sen tehon. Rakkautta on haata tai lempeyttä näyttää. Rakkautta on pitää esimerkiksi toiselle sateenvarjoa. Nalle sanoo, rakkaus kulkee siis kaiken läpi ja yli. Sitä on aina ja kaikkialla, mistä löytyy syöi. Tunteellinen, tunteellinen Nalle. Tunteellinen, tunteellinen Nalle. Loppu.